Olemme nyt Kauhavan vanhalla hautausmaalla ja tarkoituksena on kävellä haudalta, muutamalla haudalla niiden ihmisten haudoille, jotka on haudattu 1200-luvun loppupuolella ja 1100-luvun alussa ja ovat merkittäviä henkilöitä Kauhavan historian kannalta. Hautausmaahan on täynnä historiaa. Tänne on haudattu monia merkittäviä henkilöitä ja nyt muutaman haudalla on tarkoitus käydä. Minä olen Seppo Ruotsala ja olen toiminut Kauhavan seurakunnan pappina vuodesta 1977 ja lähes 40 vuotta olin täällä virassa. Ja vieressäni on Antti Saarinen ja sinä olet myöskin kauhavalainen. Kyllä, minä olen syntyperäinen kauhavalainen ja olen toiminut opettajana täällä ja koulutoimenjohtajana. Ja sitten minä olin historiatoimikunnan sihteerinä, tehtiin Kauhavan historiaa ja tämän kierroksen tiedot ovat suurelta osin sitä, mitä tässä kirjoissa on ja niistä haastatteluissa, mitä käytiin näiden vanhojen kauhavalaisten kanssa. Näistä asioista, mitä täällä nyt sitten tämän kierroksen aikana tulee esiin. Kun tullaan tänne vanhalle hautausmaalle, niin tuolla portin pierissä on luvut 1838 ja 1938. Ja ne ovat sellaisia suuntaa antavia vuosilukuja tämän hautausmaan perustamisvuosista, että tavallaan niin kuin kahdessa osassa tämä on perustettu. Ja oikeastaan varsinainen perustamisvuosi historiakirjojen mukaan on 1859. Mutta se on tavallaan, tätähän on tehty pitkään, monia vuosia, ja kaikki se hiekka, mikä täällä on tänne paikalle ajettu. Hevospelillä ja jokainen ymmärtää, että kerralla ei tullut kovinkaan paljon. Sitten ajettiin vuosikausia ja jokaisella talollisella oli velvollisuus tuoda vuosittain 20 kuormaa ja torpparit toivat 5 kuormaa ja sitten mäkitupalaiset, jolla ei ollut hevosta, niin olivat lapiomiehinä auttamassa tässä ajossa tänne ja näin vähän kerralla koostui tähän suoperäiseen maastoon sen vaatimukset täyttävä hautausmaa, mitä sen aikainen hautausmaallakin edellytti, eli 3 kyynärää ja ruokamulta päälle. Kyllä. Ja se, miksi tämä hautausmaa on noin 2 kilometrin päästä kirkosta, sehän on oikeastaan aika harvinaista. Yleensä hautausmaa on kirkon ympärillä, niin myöskin Kauhavalla oli aikanaan. Mutta juuri 1200-luvun alkuvuosina, kun Kauhavan väestö lisääntyi ja kirkon ympärillä oleva hautausmaa alkoi täyttyä, niin silloin päätettiin, että hautausmaa perustetaan tänne. Tätä sanottiin Paunukankaaksi, Matsonpin vuoren vieressä oleva alue. Ja se, että minkä rakennuksen edessä me tässä olemme, tämä on vanha talvihauta. Ja tämä on rakennettu 1860, eli tämä on 160 vuotta vanha rakennus. Ja kun katsoo esimerkiksi tuon katon rakennelmaa, se on monipuolinen ja moni-ilmeinen, mutta hyvin se on siinä pysynyt ja muutamia parannuksia ja korjauksia tehty. Ja talvihauta, sen rakentamisen tarkoitus oli se, että kun tuli säädös, että niin kuin Anttikin jo mainitsi, että vainaja piti haudata 3 kyynärän syvyyteen. Eli se on noin 2 metriä, eikö totta suurin piirtein. Niin talvellahan se oli aika mahdoton tehtävä. Ei ollut semmoisia sulatuslaitteita niin kuin tänä päivänä, että
että olisi saatu hauta kaivetuksi. Ja sen takia talvihautaan laitettiin ne vainajat, jotka kuolivat talven aikana. Ja keväällä sitten kirkossa kuulutettiin, että sinä päivänä aloitetaan talvihaudassa olevien vainajien hautaaminen. Ja sitten vähtäri eli suntio tuli hautausmaalle ja sanoi, että tähän riviin haudataan säännöllisesti. Ja sillä saatiin myöskin sitten tiettyä säännönmukaisuutta hautauksiin. Näinhän se tapahtui. Ja kun mennään tämän käyttöä, kunhan se alkoi 1860 tänne rakentui tämä, niin varsinkin nälkävuosien aikana 1867-69 tämä oli vainajien säilytyspaikkana ehdoton, koska silloin kuolleiden määrä, pääasiassa nälkään ja sitä seuranneisiin tautiin kuolleiden määrä oli Kauhavalla peräti, kun sanotaan promilleissa, niin 111 promillea. Eli se tarkoittaa sitä, että kun Kauhavan väkiluku oli silloin noin 5300, niin kuolleita oli 593 sinä pahimpana kuolovuotena vuonna 1968, joista lapsia oli 206. Se kuvastaa sitä, että silloin oli todella hätä ja ihmiset olivat silloin todella vaikeasti toimeen tulevia. Oli pahaa aikaa. Osa varmasti oli sitten myöskin riihissä ja aitoissa kotona, koska ajatellaan, että tänne nyt ei varmaan juuri 100 enempää arkkuineen sovi. Useillahan oli tämä arkut silloin, nehän tehtiin aina itse tai puuseppä, koska meillä ei ollut siihen aikaan järjestetty tällaista hautaustoimintaa ja näin ollen nämä arkut piti tehdä itse. Kyllä. Tai tosiaan teettää puusepällä. Tällä hetkellä tämä talvihauta on oikeastaan ollut jo monien vuosien ajan hautausmaa niin kuin tarvikkeiden varastona. Ei täällä enää ole ollut todellakaan moneen vuosikymmeneen enää säilytetty vainajia. Tästä lähdetään eteenpäin. Me seisomme tässä niiden kauhavalaisten hautakummulla, jotka kaatuivat vapaustaistelussamme 1918 vuonna. Tämä lähti sillä lailla, että kun Suomi itsenäistyi joulukuun 6. päivä 1917, niin Venäjä unohti kutsua pois täällä olevien varuskuntien sotilaat. Ja tammikuussa sitten suojeluskunnat päättivät lähteä aseista riisumaan näitä. Ja kauhavalaisten tehtävänä oli Etelä-Pohjanmaalla olevat varuskunnat. Se alkoi tammisunnuntaina 27. tammikuuta. Ja siitä sitten kehkeytyi lopulta yhteenotto, kun Etelä-Suomessa oli punakaartit nousseet valtaan ja halusivat sellaista yhteiskuntajärjestystä, mikä oli itäistä laatua, kun taas nämä suojeluskuntien joukot edustivat länsimaista. Ja tämä taistelu sitten ratkaisi Suomen kohtalon ja sillä tiellä me olemme tänäkin päivänä. Olemme länteenpäin suuntautuva maa. Tämä nimitys on vuosikymmenen aikana ollut aika paljon esille ja siitä on paljon keskusteltu ja on käytetty monia vapaussota ja sisällissota ynnä muita kaikkia. Ja kun ajattelee, että vapaussotahan lähti täältä Pohjanmaalta. Mannerheim tuli Ylihärmään ja siellä kokosi suojeluskunnista joukon ja ne sitten lähti näitä varuskuntia tavallaan niin kuin vapauttamaan.
venäläisten joukoista ja historian kirjoitusten mukaan tämä vapauttaminen sujuu aika lailla tavallaan helposti, että ei kovin suuria taisteluja käyty ja sen takia pohjalaiset miehet lähtivät nimenomaan vapaussotaan vapauttamaan. Mutta sitten niin kuin tiedämme, tilanne muuttui sitten siellä ja kovimmat taistelut käytiin Tampereen seudulla. Tämä varusväki mikä oli, niin se oli hiukan epätoivoista ja epätietoista, että mitä pitää tehdä, ja puhumalla päästiin hyvään tulokseen. Aseellista yhteenottoa ei juurikaan syntynyt. Joo. Ennen kuin sitten vasta helmikuussa 18. Ja tätä eteläpohjalaisten joukkoa täällä oli johtamassa muun muassa ensimmäisenä tässä vapaustaistelussa kaatunut Reino Vuolle. Hän kaatui heti alussa 4. päivä, taikka 2. päivä helmikuuta, 4. päivä helmikuuta 1918. Ja muita jääkäreitä tässä on sitten. Joo. Reino Vuolle hän oli tosiaan jääkäri ja Urho Sippola oli myös. Kyllä, eikö niin ollut, ja sitten Nikolai Perälä. Kyllä. Ainakin nämä 3 jääkäriä oli. Nämä olivat juuri niitä Joo. jääkäreitä, jotka todella johtivat joukkojaan. Ne olivat oppineet Saksassa sotimaan, ja tyyli oli se, että joukkoja johdetaan edestä. Ei niitä johdeta kirjeitse eikä maakuopista, vaan edestä. Ja tämä johti siihen, että juuri jääkäreitä kaatui tuossa taistelussa huomattavasti enemmän kuin tavallisia rivimiehiä. Mä monta kertaa ajatellut jääkäreitäkin, että mikä sai niin kuin nuoret miehet lähtemään henkensä uhalla Saksaan, menemään joko pohjoisen kautta, ja jotkuhan meni tästä suoraan yli merenkin Ruotsin puolelle, ja ainakin kerran meni täältä niitä ja täällä paikalla oli sitten näitä värväreitä ja kokoontumispaikkoja, mutta joku ajatus ja ennen kaikkea se, että Suomi on pidettävä vapaana tai saatava vapaaksi Venäjän vallan alta, että kai se siinä oli se, vai mitä sä Kyllä juuri tämä, että vieras ja vieraan vallan joukot täältä lähtevät pois. Ja se oli pyrkimys niin, että itsenäinen maa, siellä ei ole muuta kuin sen suostumuksella olevia vieraita joukkoja. Ja eikö se niin ollut, että ne täällä nämä venäläiset joukot, niin kun oli vallankumous tapahtunut Venäjän maalla ja oli valta vaihtunut, niin ne vähän ajatteli sillä tavalla, että meillä ei ole enää niin kuin päällikköä. Keisari on kaatunut ja kuka meitä johtaa? Kuka meistä pitää huolen? Joo, se johti tällaiseen epätoivoiseen tilanteeseen niin, että heiltä oli tämä taistelutahto kyllä kokonaan kadonnut tältä porukalta. Onneksi näin. Näin just. Ja se edesauttoi sitä, että tämän tulos oli se, missä me nyt olemme, mutta silloin se oli äärettömän tärkeää, että tällainen tilanne syntyi näiden vapaustaistelussa mukana olleiden miesten kannalta ja väestön kannalta. Kyllä. Tähän on haudattu Gabriel Orrenmaa. Hän oli syntynyt 1855 ja 22-vuotiaana, kun höyrykoneesta oli tullut tällainen yleinen voimanlähde teollisuudelle, niin hän päätti tilata höyrykoneen Englannista. Se tuotiin Vaskiluotoon, mistä se hevosella sitten, kun hevosvoimalla ja hevosten kyydillä tuotiin rekipelillä talvella Kauhavalle. Ja hän laittoi sen koneen Pernaalle, siellä olevaan myllyrakennukseen, ja aloitti siinä myöskin eräiden tietojen mukaan myös sahaustoiminnan, koska silloin Suomessa sahoja tarvittiin, koska tapahtui sellainen nousukausi tavallaan, että teollisuusrakennuksia rakennettiin. Suomi oli saanut oman rahan ja talouselämä oli vilkasta. Ja tämä
mylly, jota sanottiin Valkeamyllyksi, sitten paloi, kun höyrykonetta piti pyörittää tekemällä tuli sinne pesään, niin se oli paloherkkä tämä laitos. Mutta Orrenmaa ei lannistunut siitä, vaan hän tilasi uudet laitteet, tällä kertaa vähän suuremmankin Englannista. Peräti 12 hevosvoimaa oli siinä. Hän asensi ja teki samaan paikkaan rakennukset ja siihen tuli lisäksi, sahan lisäksi mylly ja meijeri. Saha, meijeri ja mylly. Joo. Ja siihen aikaan Kauhavalla oli sahatavaralla kovasti kysyntää. Rakennettiin juuri tätä Seinäjoki-Oulu-rataa. Ratapölkkyihin meni tavaraa. Rakennettiin asemanrakennuksia, vahtikämppiä ja muuta sinne radan varteen tarvittavia rakennuksia. Ja sitten myöskin Kauhavan kirkon lehterit uusittiin silloin. Tehtiin peruskorjaus siinä vanhassa kirkossa ja Orrenmaalta tuli nämä laudat. Hänellä oli myöskin tätä puutavaran hankintaa vähän laajemmalti. Sitä hommattiin Kuortaneelta, Lapualta ja Ylihärmästä. Ja se pääasiallisesti näistä tuli uittamalla. Ja sitten kun Kauhavanjokea piti tulla vastavirtaan pari kilometriä, niin hän hommasi jokilaivan, höyrylaivan, jolla hinattiin tukkeja sieltä Kauhavan suusta sahalle. Ja tämä höyrylaiva oli hänellä tässä toiminnassa muutamia vuosia ja sillä tehtiin pyhisin sitten, kun sitä valkeaa piti pitää siellä höyrykoneen pesässä oikeastaan aina pannu kuumana, että vesi ei päässyt jäähtymään ja oli helpompi pistää se seuraavana päivänä taas töihin. Niin sunnuntaisin tehtiin huviajeluja tällä höyrylaivalla ja se oli mielenkiintoista nuorille, kun ne pääsi höyrylaivan kyyttiin ja ajeltiin siellä sitten, käytiin Lapualla ja Ylihärmässä. Ja eikä välitetty, vaikka se höyrykone tuprutti mustaa savua ja nokesi heidän kamppeensa. Olipahan saatu olla höyrylaivan kyytissä. Ja kun oltiin Pernaalla, niin siitä ei ole sitten, kun lähdetään Härmään ja Lapualle päin, niin ei ole enää koskia. Että saatat hyvin mennä sitten liikkua. Kyllä se onnistui tämä kulkeminen silloin, että ei tosiaan ollut koskia. Niin. Ja sittenhän tämä paloi tämä tehdas muutaman vuoden päästä. Ja nämähän oli hyvin paloherkkiä nämä höyryvoimalaitokset ja höyrylaitokset sen takia, että kun siellä piti polttaa puutavaraa niin paljon, että se vesi höyrystyi ja antoi voiman sille, että koneet rupesi pyörimään, niin se tulen käsittely siellä varmasti aiheutti sitten sen, että vahinkojakin sattui. Se muuten on mielenkiintoinen toi tulipalo. Kun käy näiden liikemiesten, tehtaiden, kun niihin tutustuu, niin ihan järjestään ne on kokenut tulipaloja, useampia tulipaloja. Ja samoin myöskin sitten isot maanviljelystilat saatto palaa herkästi. Ja tosiaan kun ollaan Gabriel Orrenmaan hautakiven äärellä, niin vielä voidaan niin kuin yhteenvetona sanoa, että hän on ensimmäinen laajamittaista yritystoimintaa harjoittanut kauhavalainen. Että siis ihan semmoinen perus ihminen tässä mielessä. Ja kun kerroit sitä Pernaasta, niin hänhän ei tyytynyt olemaan vaan Pernaalla, vaan tuli ylöspäin ensin Kallion sahalle ja perusti siinä sitten sinne kenttäsirkkeli, joka ilmeisesti aika voimakkaasti rakesi näitä tai teki näitä tukkeja ratatyömaalle. Eikä siinä kaikki, vaan hän tuli vielä ylöspäin ja meni Jylhän koskelle. Ja perusti sinnekin sitten hankki ainakin alueen siltä Jylhänkosken rannalta ja höyrysaha sinnekin hän perusti
Ja myöskin siellä toimi rullatehdas. En tiedä minkälaisia rullia siellä, onko sulla tarkemmin tietoa, minkälaisia rullia siellä? Niitä varmaan eri kokoisia, koska niitä tehtiin vientiin ja kun tuolla muun muassa Englannissa kutomateollisuus juuri näiden kutomakoneiden johdosta siellä pääsi oikein vauhtiin, niin ne ulkomaan vientiin pääasiassa meni tämä rullatehtaan tuotanto. Aivan. Mutta niin ohraisesti kävi, että vuonna 1914 tämäkin tehdas paloi ja siihen loppui sitten Gabrielin yritystoiminta. Ja hänhän oli silloin jo lähes 60-vuotias niin, että hän jäi silloin syytingille, voi sanoa näin. Eikös hän pitänyt kauppaa Pernaalla? Onko sulla tietoa, minkälainen kauppa se on? Silloin kun tämä maakauppa vapautui, tai maalle voitiin perustaa kauppoja, niin hän oli silläkin alalla toimia. Joo. Ja justiin tämä maakaupan vapautuminen 1200-luvun alkuvuosikymmeninä, niin sehän oli merkittävä asia. Tännekin perustettiin monenlaisia kauppoja ja ensin kotona pidettiin ja sitten ruvettiin ihan rakentamaan rakennuksia. Ja se aika oli tosi vilkasta Kauhavallakin, juuri kaupanpidonkin kannalta. Joka kylässä oli monta kauppaa. Kyllä. Ja sitten tämä rata, Seinäjoki-Oulu rata, oli aivan ratkaiseva. Kyllä. Niin tämän radan varren pitäjien kehitykselle kuin myös Kauhavan kehitykselle. Ne oli avainasemassa siinä, että saatiin tavara liikkumaan. Tässä on haudattu tähän paikkaan Liisa Hautamäki, jota pidetään Kauhavan kudonnaisten ja kudonnan edelläkävijänä ja kudonnan opettajana toisille kutojille. Hän oli 13-vuotias, kun hän meni piiaksi ansiotyöhön ja siinä talossa varmaan oli sitten aseet eli kangaspuut ja hän kutoi niillä ja oppi sen yhteydessä sitten täyttämään näitä kangaspuita, osasi käyttää loinpuita, luoda nämä langat tukille, niisiä ne ja sitoa polkimet sillä lailla, että pystyttiin eri kuvioisia kankaita kutomaan. Sitten hän hommasi ensimmäisellä tienisteellään itsellensä kangaspuutkin ja solmi avioliiton, mutta hänen miehensä kuoli muutaman vuoden päästä. Joo. Ja Liisalle tuli huoli, että kuinka minä pärjään nyt, kun siihen aikaan sosiaaliset palvelut ja sosiaalinen hoito oli aivan toisella tavalla ja huolto kuin mitä tänä päivänä. Ja niitä huoliaan hän purki sitten asemapäällikön rouvalle, joka sanoi, että kuule Liisa, sinähän osaat taitava kutoja, osaat kutoa. Sä voit ottaa itsellesi apulaisen ja jatkaa tätä touhua ja kutomista ja järjestää niiden myynninkin, sitten näiden kudonnaisten myynnin. Hän sanoi, että sellainen paikkahan on Kauhavan asema. Ja niin Liisa rohkaistui, otti apulaisen, opetti sen kutomaan. Tämä jatkoi toimintaa, otti itselleen myöskin apulaisia, tämä, joka oli sen taidon silloin oppinut ja Liisa tietysti myöskin otti uusia apulaisia ja näin tämä piiri laajeni jatkuvasti ja uusia kutojia tuli. Ja se, että ne olivat kaikki taitavia, niitä ruvettiin sanomaan konstikankureiksi. Kyllä. Ja parhaimpia sanottiin konstikankureiksi. Kyllä, konstikankureiksi. Ne oli niin kuin hyvin taitavia. Voittivat paljon palkintojakin muuten. Niin se oli yksi mainostapa niillä, että ne lähetti näihin näyttelyihin, kotiteollisuusnäyttelyihin näitä tuotteitaan. Ja sitten kun sieltä herui palkintoja, niin ne tietysti lisäsi näiden kudonnaisten mainetta. Ja eikö näitä kutojia sanottu kankureiksi? Kyllä, ne oli kankureita. Joo. Ja Liisalla oli 20. 20 oli parhaaseen aikaan ja
hän hommasi niille tarvikkeet ja otti niiden saamat kudonnaiset, pöytäliinat, saalit, huivit, onteloliinat ja kaikki sellaiset hienot kudonnaiset myyntiin ja välitti niitä. Ja sehän oli se laiturikauppa varsin merkittävää. Kyllä. Silloin Liisa itse ei siihen osallistunut, mutta... Aika vähän ilmeisesti. Kyllä, Mutta hänellä oli siellä joku, joka myi. Joo. Ja eikö se niin ollut, että sitten tämä Anna-Lovisa Ekman varsinaisesti piti sitä asemakauppaa. Hän niin kuin kehitti sitä edelleen. Ekman, joka oli Liisan aikalainen oikeastaan tai vähän myöhemmin. Ja tämähän mahdollisti se, että Kauhavan asemalla oli ravintola ja junat pysähtyivät pitemmäksi aikaa niin, että niillä oli aikaa käydä sekä asemaravintolassa että sitten myöskin katsomassa, että mitä sieltä pöydältä löytyy. Mitä nämä myyjät tulivat hyvissä ajoin ennen junan kulkua tai tuloa asemalle, pistivät myyntipöydän siihen, laittoivat myrskylyhdyn merkiksi ja niitä oli useampiakin siinä. Ja sitten kun juna tuli asemalle, niin osa tuli siihen pöydän ääreen katsomaan, mitä siinä myydään, ja osa meni ravintolaan tietysti. Ja kauppa kävi ja kaikki eivät saaneetkaan, vaan nämä laiturimyyjät otti tilauksia niin, että sitten kun ne seuraavan kerran ajaa Kauhavan ohi, niin he saa käydä hakemassa nämä kudonnaiset sieltä. Juuri näin tapahtui. Ja Kauhavahan on tunnettu kudonnaisista ja puukoista. Ja Liisa Hautamäki aloitti niin kuin tämän kudonnaisten myynnin ja sen Kauhavalla oli siinä hyvin ratkaiseva ihminen. Ja just se, että niitä myytiin siellä. Ja sitten nämä kertoi tietysti aina ympäri Suomea, että sieltä saa sitä ja sitä ja tällä tavalla se niin kuin asiat meni. Mainostaminen oli siihen aikaan ilmeisesti aika pientä, että se meni suusta suuhun mainostaminen sen mukaan. Ja sitten kun tämä maine näillä Kauhavan kudonnaisilla oikein pääsi vauhtiin ja kudonnaisten myynti, niin Liisahan keräsi ympärillensä pari henkilöä, jotka pakkasivat matkalaukut ja lähdettiin junalla Helsinkiin, Tampereelle, Ouluun ja Kuopioon. Ja niissä toreilla sitten myytiin näitä kudonnaisia. Ja se oli varmasti juuri se, että näihin isoihin paikkoihin, niin kuin Helsinkiin, Kuopioon, Tampereelle, Ouluun lähdettiin, niin merkittävä asia kudonnaisten leviämiselle ympäri Suomea. Sitten kun, sano vaan. Joo. Sitten kun tuli tosiaan aika ja vuodet vieri ja tultiin sitten itsenäisyystaisteluihin ja tähän aikaan, niin sittenhän Liisan osalta tämä toiminta loppui. Mutta hän oli luonut kuitenkin perustan. Jotakin tärkeää oli Kauhavalla alkanut ja se jatkuu edelleen tänäkin päivänä. Ja siihen aikaan silloin 1910-20, kun Liisakin vielä eli, niin Kauhavalla oli kymmenittäin kutomoita ja lisäksi sellaisia 2-3 hengen ryhmiä, jotka myöskin kudottivat, jotta niillä ei ollut varsinaista kutomoa. Ja voi sanoa, että suurin piirtein jokaisessa talossa oli vähintään yhdet aseet, eli kangaspuut, jolla näitä kudonnaisia sitten valmistettiin. Minäkin muistan mun äitini, joka asuttiin tuossa tämän Matsomin vuoden toisella puolella ja kun tuli syksy, niin äiti sanoi, että nyt kannetaan aseet tupaan. Ja meillä oli tupa ja kamari. Ja ne vei ison osa siitä tuvasta ne aseet, kangaspuut. Ja sitten hän niin kuin talven aikana kutoi siinä näitä ryijyjä ja kankaita, mitä kutoja. Tämä oli hyvin tavallinen. Eikö se ollutkin näin? Kyllä näin oli myöskin meillä äitiä, joka oli syntynyt 1900, niin oli tämän Liisan aikana jo elänyt ja oppinut kutomaan kankaita. Ja hän myöskin
samalla lailla niin kuin nämä Liisan muut oppilaat, niin hänkin sitten siellä Ylikylässä opetteli miniöille, joita tuli sinne paikkakunnalle muualta päin, niin niitä kävi sitten meillä katsomassa, että kuinka näitä pöytäliinoja ja muita niisitään ja kuinka järjestetään polkimet ja kuinka hommataan, kuinka pystytään järjestämään, että niistä syntyy sitten sellaista kuronnaista, jota kelpaa muillekin näyttää. Ja se kutominenhan syntyy tarpeista. Kodin käytännöllisistä esineistä, kun pöytäliinat, ruokaliinat, pyyhkeet, keinutuolin matot, sängyn peitteet, ikkunaverhokankaat, raanut, ynnä muuta, ynnä muuta. Kyllä, Niin mitä kodeissa tarvittiin, siitä se syntyi. Niin kuin yleensäkin asiat syntyy, tämmöiset, että lähdetään liikkeelle, syntyy tarpeesta. Kyllä, näinhän se pienestä ja vaatimattomasta alusta Aivan. lähti liikkeelle. Että vaikka kivi on hyvin vaatimaton, niin kuitenkin henkilö, josta kivi muistuttaa, on kyllä Kauhavalle, niin kuin voi sanoa, suuri lahja. Kyllä, näin on. Jo tähän on haudattu Kauhavan puukkoteollisuuden merkittävin kehittäjä Juho Kustaa Lammi. Hän serkkunsa Iisakki Järvenpään kanssa loi maineen kauhavalaiselle puukolle. Silloin rakennettiin tätä Seinäjoki-Oulu ratatyömaata ja olivat kesäisin siellä työmaalla töissä ja sitten loppuaikana talvella takoivat muun muassa puukkoja, joita he sitten siellä ratatyömaalla työmiehille myivät. Olivat työpuukkoja ja heti alusta pitäen niin tämä Juho Kustaa Lammi kuin Iisakki Järvenpääkin pitivät tärkeänä, että puukko on terävä, se pysyy terävänä pitkään ja se on helppo käyttää, se sopii käteen. Ja nämä ratatyömaan miehet ostivat sitten niitä puukkoja ja niitä levisi ympäri Suomea, kun ne olivat eri puolilta maata näitä ratatyömiehiä ja näin kauhavanlaisen puukon maine työpuukkona lähti siitä liikkeelle. Sitten Lammi ja Järvenpää alkoivat oikein miettiä, että minkälainen puukko olisi sellainen myyntivaltti, ja niin he yhdessä sitten loivat kauhavalaisen. Se on suippoteräinen, noin vaaksan mittainen terä. Siinä on messinkinen hela, tuohipää ja hevosenpäänuppi. Kyllä. Siitä tuli kauhavalaisen puukon perusmalli. Oliko se silloin jo kaksi-neuvoinen vai kuinka? Se sitten tuli Myöhemmin. Se tuli myöhemmin, että kun Venäjällä tapahtui vallanvaihdos. Aleksanteri luopui vallasta tai kuoli ja hänen poikansa Nikolai II tuli keisariksi. Ja oli mittavat kruunajaisjuhlat, niin Lammi ja Järvenpää päättivät, että yhteistoiminnassa tehdään sekä Nikolai toiselle että tälle Nikolain vaimolle, prinsessa Aleksandralle, puukot. Joo. Ja ne sitten senaatin välityksellä lähetettiin keisarin parille. Ja parin viikon päästä tuli sitten keisarilta kiitoskirje. Se tuli Alahärmään, tuliko se nimismiehelle sinne? Ei. Vai papille? Eikö se tullut Nurihmannille, Niin, papille, Joo, joka niin sitten välitti sen Kauhavalle näin se tapahtui. tämän kirjeen. Ja Joo. siinä niin sitten nimitettiin sekä Lammi että Järvenpää keisarin puukkosepiksi. Joo. Ja tästähän tietysti lehde kirjoitti. Ja puukon maine, kauhavalaisen puukon maine nousi uusiin korkeuksiin. Eikö ne vähän harjoitellut ensiksi, että ne antoi sille, kun tämä
Nikolai oli perintöruhtinas. Ennen kuin hänet nimitettiin keisariksi, niin hän sai jo ennenkin, sinä aikana puukon. Perintöruhtinaan puukko, joo. Joo. Hän niin kuin näki, että tämähän on komia, ja sitten kun keisariksi tuli, niin halusi oikein vielä toisenkin puukon. Että kyllä sillä oli niin Juho Kustaalla kuin Iisakillakin rohkeutta Kyllä. tehdä puukko ja puukot, jotka nyt sitten kelpasivat vietäväksi tänne Pietariin Joo. keisarinnalle ja keisarille. Ja se, että miten sitä, niin kuin sitä kahvaa koristeltiin, sehän on aivan uskomaton taito siinä täytyy olla, miten siihen niin kuin upotettiin niitä semmoisia, että tuli, mitä siihen upotettiin. Se oli sorko-upotusta ja siihen, mä olen ollut kansalaisopiston piirissä tekemässä puukkoja ja siellä on sitten myöskin harrastanut tätä sorko-upotusta. Aivan. Ja siihen tuohipäähän piirretään sen kuvion muoto, taotaan pari milliä vahvaa messinkin nauhaa siihen uraan, sitten hiotaan, niin siitä syntyy just tämä koristepuukko sitten. Kyllä. Ja aivan samalla tavalla niin kuin tuo Liisa Hautamäki opetti kudontaa, niin myöskin Lammi ja Järvenpää ottivat apulaisia pajaansa ja vähän kerralla siitä sitten tuli tämä puukonteko miespuolisen kansalaisten työksi. Kun naiset kutoi kotona, niin miehet teki puukkoja ja kokosivat puukkoja, koska opittiin sellainen vaihetyö, että joku teki teriä, joku heloja ja joku verpi tuohet puista ja pisti ne puukon päähän ja niin edelleen ja valoi näitä hevosenpäitä. Ja kyllä. Ja sitten tupentekijät. Joo, ne oli erikseen sitten. Joo, että se oli varsin mittavaa ja puukkotehtaita oli Kauhavalla myöskin. Niitä syntyi aina kun miehet oli oppinut näiden mestareiden työntekotavat, niin lähtivät omille urille ja pistivät tehtaan pystyyn. Ja niitä syntyi sitten niin, että niitä oli useampia kymmeniä myöskin niitä aivan samoin kuin Kutovoja Kauhavalla. Sitä mä oon miettinyt usein, että eikö se Lammi ja Järvenpää ollut molemmat Mäenpään kylästä kotosi. Ja juuri se, että ne olivat serkuksia ja asuivat teki toistansa, niin he lähellä toisiansa, niin antoi heille sen mahdollisuuden, että ja he eivät ole kademielisiä ollenkaan, että kun jompikumpi keksi vaikka nyt terään nimen syövyttämisen, niin hän opetti sen taidon sitten toiselle. Aivan. Ja hevosenpään kehitti Lammi ja antoi opit sitten Järvenpäälle ja niin edespäin, että taito ja osaaminen, sitä ei pantattu, vaan se annettiin heti toisellekin puukon tekijälle. Ja todella kauhavalainen loi silloin ja kauhavalainen puukko teki silloin todella tulosta, voi sanoa näin. Ja Kauhava tunnetaan puukoosta, kauhavalaisesta. Ja sitten hän Iisakki Järvenpää myöhemmin perusti oman puukkotehtaan. Ja siitä alkoi sitten edelleen toiminnassa olevan Järvenpään puukkotehtaan tarina. Näin se kehittyi tämäkin niin kuin kudonnaistenkin puoli. Niin sama kehityskaari siinä on nähtävissä. Tänä päivänä nyt enää on vain ja ainoastaan suurempi, merkityksellisempi tehdas tämä Järvenpään puukkotehdas, mutta kyllä täällä on puukonvalmistajia vielä muitakin, jotka omana työnänsä tekevät autotallissa ja vastaavissa paikoissa puukkoja. Kun ajattelee kudonnaisia ja puukkoteollisuutta molempia, niin silloin 1900-luvun alusta lähtien sillä on ollut vuosikymmenen ajan hyvin merkittävä osa ihan
kauhavalaisen niin kuin taloudellisestikin. Sehän on merkinnyt siis suuri niin kuin, sanotaan, jos puhutaan tuloista ja tuotoista, niin kunnalliselämään on tullut puukoista ja kudonnaista vuosikymmenien aikana. Kyllä niitä on tuhansia, jotka saivat elantonsa juuri Kyllä. kudonnaisten ja puukkojen kautta täällä Kauhavalla. Että kyllä sekä puukko että kudonnaiset, ne ovat olleet merkittäviä tekijöitä Kauhavan kehityksessä sen vuosien varrella. No niin, nyt olemme Franz Oskar Pilgrenin haudalla. Kauhavalaiset tunsi Pilgrenin Fransun, eikö näin ollut häntä? Itsekin muistan hyvin, kun puhuttiin Pilgrenin Fransusta. Ja samalla ollaan myöskin kauhavalaisen kaideteollisuuden alkujuurilla. Ja oikeastaan on lähdettävä liikkeelle Fransun isän ja hänen veljensä, jotka olivat Axel ja Gustav. Heidän niin kuin tarinaansa. Ja se tarina alkaa Ruotsin Smålandista. Nämä veljekset Gustav, Alex ja Oskar perustivat sinne kaidetehtaan ja jostakin syystä alkoivat sitten tehdä kauppamatkoja myöskin Suomeen. He kulkivat Turusta ja Tornion kautta, kulkivat Suomeen ja voi kuvitella niin, että sitten ne jossakin, tulivatko yhdessä vai joku yksin, tulivat Kauhavan asemalle ja huomannut tätä hyvänen aika. Täällähän myydään kankaita ja tehdään kankaita. Ja innostuvat siitä, että taidetaan jäädä Kauhavalle. Ja niin tapahtui. Nämä kaikki veljekset, Alex, Axel, Kustaa ja Oskar, jäivät Kauhavalle moneksi 10 vuodeksi. Ja perustivat täällä sitten kaidetehtaan. Tämä kaidehan, siitä on myöskin toinen nimitys, pirta. Mm-hmm. Ja mä luen tästä ihan, mitä kirjasta otin. Kaide pitää kangaspuiden loimilangat halutulla etäisyydellä toisistaan. Eli sen kaiteen avulla loimeen saadaan haluttu tiheys. Ja kyllähän me itse kukin tietää, että kaide on semmoinen tommonen 10 sentin korkuinen ja sitten pituus riippuu sitten miten suuri se tarvii olla. Ja siinä on sitten tämä kehikko, jossa on ohuita säleitä eli piitä. Ja loimilangat menee sitten näiden säleiden väliin. Ja tämä kaideteollisuus oli hyvin merkittävä teollisuus vuosikymmenien ajan. Ja kun puhutaan Franz Pilgrenistä, niin hän jatkoi sitten Kauhavalla. Hän perusti uuden kaidetehtaan, kun veljekset tai hänen isänsä ja hänen veljensä lopettivat täällä Kauhavalla, muuttivat muualle. Ja paitsi Oskar jäi tänne. Mutta sitten Franz jatkoi tätä perustamalla kaidetehtaan Renkooseen 1937, että hän on sitten jo vähän myöhemmän ajan tehtailija. Mutta myös hänen kaidetehtaassaan valmistettiin myös Kalevala-koruja, kellonperiä, helavöitä ja puukkoja, että monipuolinen tehtailija oli tämä Pilgrenin Fransu. Ja myöskin sitten jonkin aikaa piti sähkö. Kyllä, hän oli sähkötehdas, sähkölaitos oli. Hän nosti Kujanpään ja tämän Sompin sähkötehtaan. Eli turbiini, jota höyryllä pyöritettiin, sähköturbiini ja siitä sitten pistettiin sähkövalot lauttamukseen ja asemalle. Näin. Ja Fransulla oli tässä rautatiesillan
tai itäpuolella ja Kauhavajoen pohjoisrannalla tämä sähkötehdas. Kyllä. Sanottiin sähkötehtaaksi. Joo. Ja se oli hänellä muutama vuoden sitten tämä Sompin ja Pyhänpäinen Joo. tehdas, jossa aikaisemmin oli ollut muun muassa luujauhotehdas ja liimatehdas. Tässä on hyvä esimerkki siitä, mitä niin kuin tämmöinen jonkun Liisa Hautamäen idea kudonnaisten myymisestä alkaa vaikuttaa. Ja nyt nähdään sitten tämä kaideteollisuus, joka oli hyvin merkittävä Kauhavalle. Ja sehän jatkui tuonne 60-luvulle, eikö niin? Kyllä, näin oli. Hyvin pitkään. Tässä varmaan saa kertoa vähän henkilökohtaistakin tarinaa. Nimittäin Pilgrenin Fransun sähkölaitokseen liittyy meidän suvussa henkilökohtainen tarina. Nimittäin mun isoisäni, mun paappani, isän isä, oli Pilgrenin sähkölaitoksella töissä. Ja siihen aikaan turvallisuusasiat oli vähän erilaisia. Ei ne ole niin kuin tänä päivänä. Mm-hmm. Miehet oli sanonut, että ei ole langoissa virtaa. Hän kiipesi paaluun siinä Matsompin kohdalla ja rupesi sitten töihin jotakin asentamaan sinne. Ja kuinka ollakaan siellä olikin niin kuin sitten virta. Hän otti langasta kiinni, sai sähköiskun, putosi huhtikuun roustikkoon ja kuoli siinä. Sai surmansa siinä onnettomuudessa 30-vuotiaana, nuorena miehenä, nuorena isänä. Että tällaisia tarinoita liittyy. Ja sitten näiden kaidetehtaan ja muun teollistamistoimenpiteiden lisäksi Pilgren oli myöskin hevosmies. Nimenomaan. Ja hän oli siinä toimikunnassa, joka Kauhavan ravinrataa rupesi puuhaamaan. Ja sitten tämän Pilgrenin Fransun poika Paavo jatkoi tätä hevoskasvatusta ja edelleen Anttikin tänä päivänä. Paavon poika puolestaan. Ja muun muassa ravikuningas Forte on lähtöisin täältä Pilgrenin tallista. Ja Forte oli ravikuningas 69 ja 70. 70. Ja Forten ura jäi valitettavasti vähän lyhyeksi, kun hän kuoli suolisolmuun. Sitten kevättalvella 71 taisi olla. Ja Frans oli myöskin moottoripyöräilijä. Hän ajoi kilpaa, kun Seinäjoella raviradalla pidettiin ajoja, niin Frans oli kärjessä monta kertaa. Ja hän ajoi ennätyksen 10 kilometrillä 8 minuuttia ja muutama 10 sekuntia päällä, 8.30, niin että pitkästi yli 70 ajettiin keskinopeudella. Aivan. Ja suorilla varmasti lähellä 100. Niin. Että monipuolinen kaveri oli Frans Pilgren. Joo. Ja kyllä kauhavalaiset meidän ikäiset muistaa kyllä Fransun kun hän kulki tuolla kylän raitilla, niin hänen hahmonsa oli sellainen, että se kyllä jäi mieleen. Joo, mä en muista itse henkilökohtaisesti, mutta niin, kyllä paljon on kuullut hänestä. Kyllä, joo. Hän oli sellainen, patriootti. Nimenomaan. Patriootti. Joo. Kaikkien kunnioittama henkilö. Eli kuitenkin kohtuullisen pitkään, kun syntyi 97 ja kuoli 1970, että aivan yli 70-vuotiaaksi. Joo. Siihen aikaan huomattava ikä. Kyllä, aivan. Samaan aikaan kun Gabriel Orremaa aloitti sahaustoiminnan tuolla pitäjän alapäässä, niin vastaavasti Gregorius Niemi teki samaa, eli hänelläkin oli saha, mutta täällä Kauhavan Ylikylässä. Ja hän oli myöskin
monipuolinen liikemies ja yrittäjä. Hänellä oli saha, mylly, meijeri, sähkölaitos. Kaikki se, mitä tämän hetken, tai sen hetken liikeirjan mukaan voi ollakin yrittäjällä. Ja Gregorius oli, kun hän oli syntynyt 1836, niin ehti jo elää nälkävuosien aikana ja teki silloin ja niihin aikoihin matkoja Pietariin. Vei sinne voita, koska hänellä oli karja ja hän meijeri, oma meijeri, teki voita ja näitä voita hän sitten vei Isä-Hulikoissa talvisaikaan Pietariin ja toi tullessansa jauhomattoja, suolaa muun muassa. Ja voi sanoa, että mitä vielä? Tupakkaa ja kangastakin kun vielä. Joo, pannuja ainakin. Vai että siitä saatiin sitten mallia näille kutojille taas puolestaan. Kyllä. Ja kun oli nälkävuodet, niin kyllä se, että Gregorius teki näitä matkoja useita sinne, useat hevospelillä peräti, niin sillä oli merkittävä osuus näillä jauhomatoilla sitten ihmisten säilymiseen elävänä tuolla pitäjän ylipäässä. Hänellä oli kamarikauppa ja siellä myytiin sitten näitä tuotteita, mitä hän toi niiltä matkoiltaan. Ja kamarikauppaahan silloin sai pitää, mutta kauppaliikettä ei. Ja vasta myöhemmin Niemi perusti sitten kauppaliikkeen siihen maantien varteen. Mutta varsinainen onnettomuus kohtasi tätä Niemiä ja Niemen tilaa, kun tulipalo 1893 helluntaina vei navetan ja 63 lehmää samalla kertaa. Ja tuntui toivottomalta ja varsinkin emäntä Susanna piti tätä, että nyt taitaa tulla loppu, mutta kun muutama päivä meni, niin tästä toivuttiin ja pistettiin sirkkelisaha pyörimään ja uusi navetta tuli Niemen kartanolle. Ja sahaustoiminta käynnistettiin, hommattiin kanttaussirkkelikin ja pystyttiin tekemään ulkomaan vientiin kelpaavaa puutavaraa. Ja Niemellä oli tällainen merkitys myös muulla tavalla paikalliseen elinkeinoelämään, mitä hän teki kuntakokouksessa ehdotuksen, että perustetaan säästöpankki, josta sitten 1870, kun hän sen ehdotuksen teki, oli kuntakokouksessa kova polemiikki ja sillähän tuli vastustajia. Ja ei tullut pankkia silloin, mutta Niemi oli väsymätön ja hän piti tätä pankkiasiaa yllä niin, että 5 vuoden päästä. Joo, 75. Niin 75 säästöpankki perustettiin Kauhavalle ja se oli niitä, taisi olla 70 säästöpankki Suomessa. Ja se toimi Niemen porstuakamarissa ja rahat, peruspääoma saatiin, kun myytiin tuolta Kosolan lainamakasiinista 100 tynnyriä rukiita. Ja saatiin tuollainen 2200 ja vähän ylikin markan pääomaa. Ja siitä se lähti liikkeelle. No, Niemi oli hetki aikaa kirjurinakin, mutta kun toiminta rupesi laajenemaan, niin sitten palkattiin kirjuri ja pankki siirtyi Ylikylästä sitten tuonne Lauttamukseen. Ja se hommattiin sieltä sille oikein toimitila ja päätoiminen kirjanpitäjä sinne ja pankin johtaja sitten. Kyllä. Ja täällä tämä pääkirjari oli tämä kunnan kirjuri Herman Kala, josta sitten joka liittyy sitten voimakkaasti taas suurseura-aatteeseen, mutta siitä myöhemmin. Mutta tässäkin on esimerkki siitä, että miten tällainen valtava onnettomuus, että kun ei jäädä niin kuin siihen tavallaan makaamaan,
vaan ajatellaan, että just niin kuin sanoit, että muutaman päivän kuluttua jo joku ajatteloi tai perhe ajatteloi, että mitäs jos vielä koitettaisiin. Ja siitähän syntyi aivan uusi tämä sahausteollisuus ja hyvin menestyvä niin kuin vielä teollinen toiminta ihan siitä alkoi sitten Viinissä. Ja Gregoriuksen poika Vihtori jatkoi tätä. Vihtorin nimi on tuossa vasemmanpuolisessa kivessä äärimmäisen ylhäällä vasemmalla siinä. Ja hän jatkoi tätä Gregoriuksen työtä, mutta hänellä riitti vielä yhteiskunnallisiinkin asioihin virtaa. Ja kun säädettiin siinä 1900 paikkeilla uusi asevelvollisuuslaki, jossa järjestettiin kutsuntoja kunnittain joka puolella maata. Ja tarkoitus oli tällä kutsuntalailla ja siihen koulutukseen lähtevillä alokkailla, että heidät yhdistetään Venäjän armeijaan. Viedään Venäjälle. No siitäkös nousi vastarinta ympäri maata ja Vihtori oli täällä Kauhavalla se, joka joutui ja joka halusi vastustaa tätä asevelvollisuuslakea. Ja nuorisoseurat, joissa pidettiin tansseja ja kesäjuhlia ja muita juhlia, olivat tietysti sellainen tilaisuus, mihinkä Vihtori halusi mennä puhumaan nuorille miehille, että älkää lähtekö kutsuntoihin. Teidät viedään Venäjälle ja te häviätte sen tien sinne laajaan Venäjänmaalle. Ja tarkoitus oli, että tänne Suomeen tuodaan sitten vastaavasti venäläistä sotaväkeä. Ja ajatelkaa, minkälainen juttu tästä olisi vuosien saatossa koitunut. 10 vuosien saatossa nuoret miehet olivat ikäluokka toisensa jälkeen olisi kadonnut sinne Venäjälle ja näin. Silloin kun oli tämä venäläistyttämistoimenpiteet oikein voimissansa, voi sanoa näin, niin silloin olisi ollut kyllä kansallemme suuri merkitys ja olisi venäläistytetty tämä maa hyvin äkkiä. Kyllä. Ja santarmit sitten mainosti tietysti tätä Vihtoria ja kulkivat hänen kintereillänsä, että mistä se Vihtori saadaan kiinni ja viedään sitten Spalerna ja Pietariin tai johonkin muualle sinne vankilaan. Niin hän joutui pakenemaan maasta. Ja juoni oli pakenemisessa sellainen, että veljensä Kallen kanssa. Kallelle hommattiin uusi henkilöllisyys ja paperit siihen. Otettiin rautatievaunu, umpivaunu, vietiin sinne heinäkuorma ja hevonen, ajokalut ja valjaat ja kaikki muut sinne. Ja lähdettiin pohjoiseen, että lähdetään tukkityömaalle sinne, että Kalle lähtee tukkityömaalle ja sinne heinäkasan alle, heinäviereen perälle tehtiin Vihtorille oma pikku pesä sinne. Tämä oli siellä hautoja näiden heinien alla. Ja sitten kun santarmikken Kokkolassa ja Oulussa kävivät katsomassa, että mitä siellä vaunussa on, ja totesivat, että jaha, täällä on tukkimies, on hevonen ja valjaat ja näyttää paperit on kunnossa, että jatka matkaa. Ja niin tultiin Tornioon. Siellä Vihtori sitten tuli heinäläjästä esiin ja meni jään ylitte Ruotsin puolelle ja hevonen ja tukkireki ja heinät myytiin ja Kallen nimi vaihdettiin uudestaan Kalleksi ja hän lähti matkustajajunalla takaisin ja Vihtori oleili sitten muutaman vuoden Ruotsissa niin, että olot täällä rauhaantuivat ja hän uskalti tulla taas takaisin tänne. Että tällainen merkittävä, voidaan sanoa ansio siinä ketjussa oli tällä Vihtorilla, että hän nousi tätä uutta asevelvollisuuslakia vastustamaan ja
niinhän se sitten 2-3 vuoden päästä kumottiinkin se laki ja kutsuntoja ei enää järjestetty sitten. Jäi sitten miehet tänne. Tämä on mielenkiintoinen tarina ja kuvaa vaan sitä niin kuin rohkeutta, ihmisten rohkeutta siihen aikaan. Ja eikös tällä Vihtorilla ollut sitten myöskin siellä Ylikylässä sähkölaitos? Joo, hänellä oli sähkölaitos ja hoiti vielä. Ja siitä jaettiin sähkövirtaa sitten lähikyliin, muun muassa meille. Muutaman kilometrin säteelle. Tuli sähkövalot ja 15 kynttilän lamppu siellä sitten kuulemma antoi valoa, että ei se kovin häävinen se valo ollut. Ja valo oli, kun mentiin kauemmas, niin aina vaan himmeämpi. Kyllä. Himmeämpi. Ja niin, että siinä varsinaisesti siinä Niemen talon lähettyvillä olevissa taloissa paloi kunnolla kirkkaasti ja ihmeteltiin, että mikä on, kun ei. Meillä valot palaa juuri, vaikka on samanlaiset lamput. Eikö se ollut niin, että esimerkiksi kun nuorisosadalla pidettiin iltamat ja ohjelmaa riitti vielä ja merkki tuli, että nyt sähkön tullo lakkaa, niin piti nopeasti kipittää Niemen Vihtorille, että ei saa vielä lopettaa, että pitää antaa kone käydä vielä, että riittää iltamisvaloa. Joo, näinhän se oli, että valomerkki annettiin niin. Juuri räpsyttämällä niitä valoja. Ja se oli varmaan muutaman tunnin illas, minkä se oli päällä. Se oli näinä huvipäivinä, niin pidettiin sitten tuonne 12 asti sitä niin. höyrykonetta käynnissä, turbiinia käynnissä. Muuten se valot sammutettiin siinä 10 tienoilla illalla. Että monenlaisia tarinoita. Muistan myöskin sen, kun sitten tämä sahaustoiminta päättyi. Mä kävin kansakoulua silloin. Olin silloin silloin nämä sotavuodet, oliko 44-45 paikkeilla, kun tämä sahaustoiminta siellä sitten päättyi. Siinä kuitenkin 40-luvun loppupuolella, niin kun se höyrypannu sieltä lähti, niin se oli olevinansa tosi suuri, että kuinka tuolta on pystytty pitämään sitä vesimäärää lämpöisenä, että höyrykone on lähtenyt pyörimään. Että siinä meni kyllä rimaa ja halkua aika lailla. Varmaan oli metrisiä halkoja vähintään. Vähintään ja rimaa ja kaikkia sellaista poltettiin. Kyllä. Olihan niin, Vihtorilla oli sitten vielä tärkeä asema, kun Kauhavalle hommattiin ilmasotakoulu tai lentokoulu. Se on totta. Joo. Että hän yhdessä tämän Ville Orrenmaan, joo. siis Ville Orrenmaan kanssa ja pastori Martti Rantasen oli siinä 3 henkilöä, jotka kävivät näiden herrojen puheella Helsingissä ja halusivat, että ilmailukoulu perustetaan Kauhavalle. Paikkoja oli muitakin. Ja tämän toiminnan tuloksena sitten tämä Virre Orrenmaan ja Vihtorin vaikutuksesta saatiin syntymään ensimmäiset maakaupat ja ilmasotakoulu tuli tuonne 29 aloitti toimintansa. Ja koneet laski heti, kun saatiin vähän tasaiseksi sitä maata, niin siihen kentälle. Vihtori oli tässä sellainen puuhamies, joka yhteistoimintaan pystyi näiden viljelijöiden kanssa ja sovittelemaan maakauppoja niin, että niistä nyt tuli kohtuuhintaiset, että ei mitään kiskurihintaa. Ja niistähän sitten useimmista tehtiinkin tämä pakkolunastuspäätös, niin että saatiin suurin piirtein samanlainen maan hinta kaikille pelloille, mitä kentän alueelta silloin lunastettiin puolustusvoimien tarkoitukseen. Joo. Nyt ollaan tässä Kauhavan seurakunnan ensimmäisen kirkkoherran Fredrik Napoleon Ottelinin haudalla. Hän tuli Kauhavalle kirkkoherraksi 1270. Seurakuntahan oli itsenäistynyt jo runsaas 10 vuotta aikaisemmin, mutta heti ei saatu niin kuin virallista viranhoitajaa, vaan se venyi vähän ja sitten Otteliin tuli, muistaakseni Kauhojolta tuli tänne Kauhavalle ja oli sitten virassa täällä ihan kuolemaansa saakka 1892.
hän tuli siis 70, siinä oli ollut nämä katovuodet ja sitten häjyjen aika, Kyllä. oli hyvin monenlaista aikaa ja sen takia sitten hän ilmeisesti ystävystyi Ruman Vallesmannin Hägglundin kanssa ja yhdessä sitten varmaan kokivat, että on tärkeää nimenomaan tämmöisen nuorison niin kuin hyväksi aloittaa jotakin tehdä ja Ottelin oli muun muassa hyvin keskeisesti Kauhavan koululaitoksen niin kuin ajatuksessa ja perustamisessa mukana. Kyllä. Ja Ottelinhan oli tietysti sellainen, kuvissakin näkyy, että hän on semmoinen, siihen aikaan nämä vanhat rovastit oli semmoisia arvokkaita kirkkoruhtinaita ja Ottelin oli semmoinen, mutta kuitenkin varmaan, mitä hänestä on niin kuin historiassa kerrottu, tämmöinen hyvin niin kuin sydämellinen ja ihmisten elämässä mukava oleva sielunpaimen. Silloin kun hän tuli tänne Kauhavalle kirkkoherraksi, niin valmistui tämä vanha pappila juuri. Joo. Ja Ottelin oli ensimmäinen pappi, joka asui sitä varsin merkittävän suurta maatilaa siellä. Ja hän oli myöskin hevosmies. Ja kun siihen aikaan, kun pappi meni tuolta 2-3 kilometrin päästä tuolta yläjuoksulta, tuli kirkkoon sunnuntaisen, niin hän ajoi omalla kantakirjahevosellaan. Sen nimi oli Pirjo. Aha. Ja se oli parhaimpia juoksijoita siihen aikaan niissä jääratakisoissa, mitä järjestettiin täällä Pohjanmaalla. Ja oli se varmasti varsin komea näky, kun kirkkoherra päästeli juoksutahtia hevosella kirkolle pitkin jokijäätä. Ja ihmiset rannalla katsoivat, että jahas, nyt kirkko on rovasti menossa sinne. Ja kesällä kärryillä sitten tietä pitkin. Ja joskus soutamallakin kulki sitten. Myötävirtaan oli helppo mennä, mutta sitten kun tuli takaisin, niin piti vähän enempi ponnistella, kun vastavirtaan souteli sen 2 kilometrin matka. Ja siihen aikana pappilat oli merkittäviä tämmöisiä maatiloja. Ja papin palkka tuli paljon siitä siis viljelystilasta. Joo, tila juuri tuo Kauhavan pappilan maat käsitti kaikkestansa yhden manttaalin, eli noin 600 hehtaaria. No niin, Metsää oli joo. paljon ja viljeltyä maata, hyvää jokirantapeltoa, satoisaa peltoa ja näitä töitä johti silloin kirkkoherra. Ja sillä oli sitten palveluskuntaa, renkiä ja piikoja töissä siellä. Viimeinen kirkkoherra, joka pappilas asui, niin oli kai Topiasson, eikö se ollutkin? Kyllä joo, hän sitten muutti tähän Joo, kirkon lähelle muutti pappilaan. keskustaan Joo, sitten, joo, keskustaan. sehän oli tosi kaukana siellä tämä pappila, että sinne oli matkaa kirkolta. 123 kilometriä, 23 kilometriä. sitä jokia pitkin. Kyllä, niin on. Et semmoista, mutta siitä Ottelin tavallaan loi niin kuin sen itsenäisen seurakunnan toiminnan perusta. Hyvä. Ja sitä jatko sitten niin, että tällä hetkellä on 10. niin kuin vakinaisen viranhoitaja. Ja muuten täällä hautausmaalla on näitä vakinaisen viranhoitajia ainakin rovasti Kangas ja Vähäpassi. Nämä nyt tulee heti mieleen. Joo, nämä Topiasson ja ne on muualla. Ne on sitten. muualla, Joo. kyllä. Joo. Että varmaan tämä on oikeastaan aika hyvä paikka päättää tätä kierrosta tällä kertaa. Mitä Antti tuumaa? Joo, kyllä tämä Ottelinin hauta, se on sen aikaista elämää nimenomaisesti tätä yhteistoiminta Hägglundin kanssa. Ja sitten tämä maallinen harrastus, hevosharrastus, niin sellaista puuhaa, joka kirkkoherran kyllä teki tunnetuksi täällä Kauhavalla silloin. Päästi sillä komealla Pirjo-nimisellä hevosella pitkin teitä.